Morjesta! Hei, nyt aloitetaan uusi videosarja Kalastuksen ABC. Ja lähdetään kattoo, kuinka kaikki sen kalastuksen yleensä aloittaa. Nyt lähdetään ekalle kalapaikalle ja käydään asia tarkemmin läpi. Mitä sä tarvit, että sä saat sen elämässä ensimmäisen kala? Siihen ei paljon tarvita. Morjens. Tän kalastussarjan teema on kalastuksen ABC. Mistä kaikki on saanut niin sanotusti alkunsa? Ja tänään näytetään teille maailman yksinkertaisin tapa saada se ensimmäinen kala. Ja totta kai me ollaan mato-ongella. Ja mato-ongintahan on, se on niin vanha laji, että sitä on tehnyt meidän esi-isät vuosisatoja ja vieläkin kauemman siitä. Ja ihan ensimmäiset onkilaitteethan tehtiin sillä lailla, että tämä siima, niin se tehtiin oikein tuuheista rintakarvoista. Karvoja vaan sidottiin yhteen ja sitten tämä koukku, niin se oli linnun luusta, viilattu kiviä vasten teräväksi ja sitten oli joku puukeppi vapana. Ja matojahan on aina löytynyt maasta. No tänä päivänä hei, siimat on kestäviä, koukut on teräviä ja nämä onkivavakki saa valmiina. Ja madot saa edelleen maasta, mutta ne voi ostaa sitten kaupasta valmiina. Niin nyt käydään läpi, kuinka sä saat helpoiten sen elämäsi ensimmäisen kala. Eli sä tarvit onkisetin, siinä koho ja koukku, onkimatoja ja sit mukana on puukko tai joku muu työkalu, millä saadaan siimakka poikki. Tällä voidaan sitten käsitellä kaloja. Ja jos se karhu nyt hyökkää, mikä on hyvin epätodennäköistä Suomessa, niin voi sillä sitten hätistellä pois. Mutta näillä hei alkuu. Ja nyt kun se ensimmäinen kala pitää saada, niin lähdetään sitten kokeilemaan. Eli me otetaan mato tällä kertaa. Mato on ihan täällä purkissa valmiina. Otetaan yksi kappale oikein kiukkusia, äläs karka, kiukkusia matoja ja pistetään se tänne koukkuun. Se on ihan sama, miten se koukkuun laitetaan, kunhan se pysyy. Se on hyvä jättää pitkä luiro, niin se oikein niin siinä mutkittelee ja se pysyy elävänä. Ja sit hei, koho tonne veteen ja ei muuta kuin odottelemaan. Eli tällä nyt yleisesti ihmiset sen kalastuksen aloittaa. Eli mato onkin setupilla ja tää on jännää puuhaa. Eli sinne mato pyyntiin ja sitten kun koho on pystyssä, niin se kertoo sen, että koukku ei ole pohjassa asti. Eli siellä on vielä pohja ja koukun välillä tilaa ja nyt me seurataan kohoa. Jos se alkaa värisemään ja pomppimaan, niin se kertoo, että siellä on kala. Mutta niin kauan pitää malttaa, että se koho veden alla ja lähtee liikkumaan sivulle tai reilusti alaspäin, niin silloin me nostetaan ja silloin se on oikeasti se koukku siellä kalan suussa. Et jos se vaan vähän värisee, niin se on merkki siitä, että pikkukalat käy siellä matoa vähän näykkimässä, mutta ne ei ole vielä ottamassa sitä kunnolla. Eli seurataan ja odotellaan. Ja tässä se mieli lepää. Katse pysyy siellä kohossa ja nyt voidaan sitten nauttia raittiista ilmasta ja viheltää menemään. Ja nyt on sitten onkimisessa hyvä huomio ottaa siinä, että tämähän ei tarvi minkäännäköisiä kalastuslupia. Tätä voi vauvasta vaariin tehdä ihan jokainen. Ainoa pointti on, että jos mennään tämmöisiin vaelluskalavesiin virtapaikkoihin, niin siellä ei saa mato-onkia. Että sinne tarvitaan sitten erillinen lupa ja siellä yleensä virvelillä ja perhovälineen sitten pyydetään. Mutta mato-onginta on mahdollista järvillä, merenlahdissa. On toki paljon jokia, missä ei ole vaelluskaloja, näitä lohikaloja, niin siellä voi ihan vapaasti onkia, mutta ei lopu kalapaikat Suomesta. Mutta tällaista se on. Odotellaan ja nautitaan ja jos sä ensimmäisen kalan haluut, niin siihen ei ihan hirveästi sitä välineistöä tarvita. Et nyt näytti siltä, että ei ollut kukaan kiinnostunut. Se ei sitä tarkoita, etteikö siinä kalaa ole, vaan tämä koho on säädettävä. Mä säädän nyt siihen 0,5 metriä lisää syvyyttä. Nyt on aurinkoinen päivä, niin se kala voi olla lähempänä pohjaa ja ei muuta kuin laitetaan pyyntö takaisin. Se menee pikkasen syvemmälle ja siellä on nyt koho
nousi pystyyn, eli se on merkki siitä, että vieläkään se syötti ei ole pohjassa. Se on tärkeää, että se olisi pikkasen siellä pohjan yläpuolella se mato ja koho pystyssä, niin me nähdään, kun se liikkuu. Siellä alkoi jo koho vähän heilumaa. Siellä näpytellään malttia, ei vieläkään. Vielä vähän aikaa annetaan vaan olla, siellä on joku pieni härnää. Sitten kun se menee selkeästi tuota veden alle, niin sitten lähdetään nostamaan. Eli nyt ja ei karkas. Ei muuta kuin uudestaan samaan paikkaan. Siellä oli jonkun verran elämää. Se on joku vähän pienempi. Nyt siellä. Siellä ei ole ihan pieni, hei tämä. Onpa muuten melekonen vonkale tämä. Se on kuulkaas lahana. En odottanut heti ensimmäiseksi kalaksi näin vaurasta kalaa. Kyllä kerta kaikkiaan. Tässä on lahana. Ja sille kelpas tää mato. Ja aikamoinen vonkalo. Lahanas on tosi paljon ruotoja, mutta tää on äärettömän hyvää savustettuna. Mulla on ahvenet mielessä, niin mä päästän tän lahanan pois ja sehän ei isoa vaurioa tästä saa, kun siellä on yksi haara koukku tässä ongessa ja se menee aika vaivatta sitten takaisin. Mutta jos on semmoinen paikka, että on paljon lahanoja, niin ei muuta kuin ottaa ne ylös ja tainnuttaa ja puukolla verestää ja sitten hei, ne avataan ne kalat ja savustuspöntössä lahana on herkullinen kala sitten eri muodoissa. Mut katsotaan, saataisko me tästä ahve. Ja jos ei ahventa tule, niin mitä sitten? Sieltä voi tulla kaikkea muuta. Ja se tässä hienointa onkin, kun ei ikinä tiedä, mikä sieltä tulee. Mut näin on, hei, ensimmäinen kala ylhäällä. Ja sääkin, hei, tällä setillä, niin sä voit aloittaa sen sun kalastuksen. Ja tän hienommaksi se kalastus, no ei se oikeastaan mene. Se on sitten vaan välineitä enemmän ja lisää, mut tällä sä pääset siihen kalastuksen ytimeen. Jännitystä, tärppejä, karkuutuksia, välillä kala ylöskin ja aivan älytöntä touhua. Ei muuta kuin pyyntö takaisin veteen ja nautitaan. Siellä. On taas ahvena. Nyt se tuli. Sieltä se tuli, eli tässä on ahvenia liikenteeseen ja tämän parempaa saalista ei olekaan. Siinä oli ahvena. Pikkasen isompia sitä aina toivoo. Jos ei tuukko näitä pieniä, niin näistähän saa tehtyä kukkoa kalakukkotyylillä. Ja sitten välillä tarkistetaan, että mato on hyvänä ja ei muuta kuin meno jatkuu. Samalla yhdellä madolla vieläkin mennään, eli lahana ja ahvena ja ai että kun sais vähän isomman ahvenen ja sen voi fileoida ja pistää pannulle, niin se on parasta. Ja ei mitään, niillä vanhoilla alkukantaisilla välineillä mennään, eli jaaha, alkoi koho heti heilumaan. Maltetaan vaan, se nyplää siinä, mutta heti kun se sitten lähtee alaspäin veden alle tai liikkuu enemmän sivulle, niin sit vaan nostetaan ja katsotaan mikä siellä on sieltä. Katsotaanpas. No niin, nyt on oikein kokoinen ahvena. Tässä on niinku sitä mitä tultiin hakemaan. Nyt kun on tehty päätös, että tämä otetaan mukaan, niin tosta vaan tainnutetaan ja sitten verestys. Tää veitsi on mukana sen takia. Siitä se verestetään ja mukana voi olla kalaämpäri tai pussi. Ei muuta kuin kala sinne ja tämä varjoo heinien alle tai kiven taakse. Ja ei anneta liikaa olla lämmössä, että sen voi viedä sitten välillä, jos alkaa pussi täyttymään, niin minne haluaa. Alkoi sitä kokoakin sieltä tulemaan. Mutta tosa huomaa nyt, että me jouduttiin alkuun. Tässä on nyt 1,20 metriä koukulta koholle ja tää on semmonen
pieni uoma. Tämä on kahden lahden välissä, Merenlahden välissä tämmöinen pieni uoma ja siinä pieni virta käy ja se virta houkuttelee semmoista pikkuöttiäistä ja pikkukalaa tähän, niin isommat tulee sen perässä. Ei muuta kuin taas tuota koho veteen ja katsotaan, että onko tuota parempaa ahventa. Noni, ai että, oli, nyt oli iso. Se oli oikein niin kuin komia vonkale. Sen niin kuin huomasi heti. Joskus on sellainen tilanne, että se koho alkaa pomppimaan ja yhtäkkiä kääntyy kyljelle, niin se tarkoittaa sitä, että koukku on kalan suussa ja se on uinut pikkasen ylöspäin, niin silloin se koho on tavallaan poikittain, niin silloin pitää heti nostaa, niin se yleensä tartuttuu se kala siihen. Äsken kävi just sillain, mutta en ollut tarpeeksi hereillä, että seurataan, koska se menee veden alle ja liikkuu, niin silloin nostetaan, mutta myös se, että kun se pomppii ja yhtäkkiä nousee poikittain, niin se kertoo siitä, että kala on ottanut sen koukun suuhun ja madon suuhun ja nousee pikkasen ylös, niin silloin se koho menee ihan tollain poikittain vedenpintaan. Tässä on varttitunti kalasteltu ja sama mato käytössä. Ei pala ihan hirveästi rahaa ja tämmöisessä purkissa näitähän on 50. Ja jokaisesta puutarhasta löytyy kyllä kosteista mullasta kastematoja. Nonni. Nyt viedä. Sieltä. Oho. Mikäs siellä tuli? Katsotaas mikä siellä on. Onpa kuulkaa hauki. Näin se vaan kuulkaa. Se oli hauki. Haukeekin kiinnosti. Siinä saattoi olla kyllä niinkin, että pikkukala otti tähän koukkuun. Ja haukihan syö pikkukaloja. Niin hauki törähti sitten siihen, mutta näin siinä kävi, että mitään ei saatu ylös. Mutta tää on jännää. Sitä ei ikinä tiedä, mikä sieltä tömähtää siiman päähän. Kannattaa ihan oikeasti jokaisen kokeilla. Mutta tää tosiaan kalastussarjan idea on se, että nyt me aloitetaan ihan alusta. Kuinka tämä homma tehdään, mitä sä tarvit, ei tarvita mitään spesiaalia, mitään ylimääräistä. Tästä kaikki on hyvä aloittaa se kalastus. Ja tämä mato-onginta ja tässä niinku kehittyy ne kalastajan oikeat ominaisuudet. Pitää olla kärsivällinen, maltti on valtti ja sä et voi repiä tuolla sitä kohoa koko ajan. Sulla jää kaikki kalat. Sun pitää odottaa ja ai että, tämä on se muoto, millä mä toivon, että säkin aloitat ja meidän näitä videoita katsoo tosi moni, joka ei ole ikinä vielä saanut sitä ekaa kalaa, niin lämmin suositus, aloitatte tällä mato-onginnalla. Ja sitten vasta, kun tässä on niin kuin mestari, tai koskaan tässä mestariksi tuu, kyllä se ahti meitä yleensä jallittaa, mutta sitten kun sä oot tässä hyvä ja tuntuu, että on nähty, kaikki kalat on saatu ja eri paikoista, niin sit hei, aletaan sitä virveliä ja muita juttuja suunnittelemaan. Mutta yksi homma kerralla, niin siitä tulee mukavaa ja se jää tonne selkärankaan. Eli mato-onginnassa tärkeää on se kärsivällisyys ja tämä. Ja jos et sä tässä osaa olla kärsivällinen, niin sä et ikinä virvelihommissakaan opi. Eli lähdetään sieltä aakkosista ja sen takia on tää kalastussarja nyt sitten teitä varten. Seuraavassa sarjassa niin katsotaan joku muu kiva juttu, miten sä tavallaan pystyt kehittämään sitten harrastusta tässä ajan myötä. Ja sä voit kommentoida tämän videon alle ylipäätään, että minkälaisia juttuja sä haluat, sä oot aloitteleva ja sulla on joku kysymysmerkki ja sä et tiedä mistä lähtee, niin meille vaan kommenttia sinne. Ja sitten jos sä haluat, niin sä voit tilata meidän kanavan ja sieltä sitten painaa sitä kelloa, niin sä saat aina hälytyksen, kun on sitten seuraava video tulossa ja pääset ekana näkemään ja sitten nauttimaan seuraavaa kalareissua uusilla vinkeillä ja teitä varten näitä tehdään, mutta on siis mullakin mukavaa. Mä nautin joka sekunnista, mitä mä saan täällä luonnossa olla ja te mahdollistatte sen, että mä saan välillä käydä ongella. Kyllä mä joudun silti kovasti tekemään vieläkin töitä, ihan muitakin töitä, mutta tää on osa peliä. Sit on hei hyvä välillä vaihtaa sitä kalapaikkaa. Jos se hiljenee, niin ei sitä kannata kovin pitkään samalla, että jos on aktiivinen kalastaja ja vaihtaa paikkaakin usein, niin saattaa sitten paremmin onnistaa. Edelleen sillä samalla kastemadolla mennään ja katsotaan tästä laiturin päästä, että onko se täällä toisella puolella. Tiedättekö muuten mikä on maailman halvin vapateline? Se on tämä.
se pysyy siinä ja sit jos oikein laiskottaa, niin pistää vavan tänne ja tässä voi ottaa vaikka päikkäri. Siinä se tuota. Ja sit kun siellä on oikein iso kala, niin se vapaa alkaa tempomaan ja kyllä siinä tuo syväuninenkin kaveri sitä johonkin väliin herää. Ja jos ei herää, niin vapaa on todennäköisesti viety tai siimaan poikki, mutta kaikkea kannattaa kokeilla. Kalastuksessahan ei oo oikeita sääntöjä ja tapoja. Se on vaan kato, ihmiset vuosikaudet toisiaan on tehnyt tiettyjä juttuja ja aika paljon semmosia jäykkiäkin perinteitä, mutta sä voit rikkoa hei kaikki ne jäykät perinteet ja kokeilla uutta. Mutta homma edelleen. Tää on se vanhin muoto ja se toimii, mutta niin toimii moni uuskin. Se oli semmonen reissu. Puoli tuntia yhden madon taktiikalla. Me saatiin ahvena. Mä saan hei tästä paistaa pannulla leivän päälle yhdet fileet. Joskus on reissuja, ettei saa tärppiäkään. Koho ei tee kertaakaan tätä, mutta mitä sitten? Mun aivot saa raitista ilmaa ja se tekee hyvää ihan meille jokaiselle. Ja joskus on niitä päiviä, että tämmönen yksi pussi ei tahdo riittää. Siitä voi viedä naapuriinkin muutamat kalat, mutta kokeile mato-ongintaa. Tää on äärettömän jännä kalastusmuoto. Helpolla alkuun, nyt sä saat sen sun ensimmäisen kala. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja toivottavasti videosta oli sulle hyötyä. Nähdään seuraavalla videolla. Morjens!